jälleen Stoolille 67-51. Ja tästä pääsemme sitten myöskin juoksuradalle 1500 metrin kilpailuun. Mukana on 6 ulkomaalaista juoksijaa ja jäniksenä toimii Muhammed Abutahiri. On vauhdittajana tässä ja tuoreen lähtölistan mukaan siellä on jäänyt pois tämä Lahden Grand Prix -voittaja Christian Ulberg Hansen. Mutta kovia nimiä on siellä Hansen mukana listalla sentään, eli 7 ulkomaalaisjuoksia on tässä mukana. Ja mielenkiintoista nähdä, minkälaiseksi tämän kilpailun luonne muodostuu. Abutahiri on siis siinä jäniksenä vauhdinpitäjänä tässä kilpailussa. Joonas Rinne mainiosti alle 1.48, 800 metriä Tampereella. Hallitseva Suomen mestari tältä matkalta 1500 metriltä. Ismail Demjani, Belgia, maansa ennätysmies 3.33.70. EM8 MM-kisoissa Dohassa juuttui silloin alkueriin. Siinä on Kaario välissä ja sitten Topi Raitanen 3.40.35 ennätys tältä kesältä. Jyväskylässä tuo juoksi. Ja olisiko sitten tänään sen ajan tuon 3.40 alle saumoja, täydet mahdollisuudet. Debjani sinne on siis yltänyt, samoin Veinans, belgialainen, sekä Bui. Veinans, korjaan alankomaista, Bui, italialainen, ovat alittaneet Debjanin lisäksi 3.40. 18.7.2012 nähtiin edellinen 3.40 alitus suomalaisvoimin, silloin Niklas Sanders, ja 10 päivää aiemmin peräti 2 miestä juoksi alle 3.40. Silloin Bergdahl oli se toinen Sandersin lisäksi. Nyt se on täysin mahdollista. Ja siitä miehet vauhtiin 1500 metrin kilpailuun. Punainen lippis päässään. Mohamed Abutahiri Tampereen urheilijoista. Marokkolainen on siis kärkipaikalla ja siinä sitten muut. Ja Topin on syytä ottaa paikka. Siinä on Debjani, Bui. Ja sitten Veinans, juuri nämä 3.40 alle juosseet miehet Topi Raitasen edellä. Topilla valkoinen paita ja Topia seuraa tiukasti ja aivan tiiviisti Joonas Rinne. Ja erittäin hyvää jänistyöskentelyä nähtiin Tampereella teemakisoissa. Ja katsotaan hetki kuluttua, mikä on tuo ensimmäisen kierroksen väliaika, kun Abutahiri tätä ryhmää vetää. Topi Raitanen on viidentenä. Ja 58.40, eli aivan lailla aikataulussa. Aikataulussa hiukan yli 59 sekuntia Topi Raitaselle. Siitä pystyy tekemään kyllä kovan juoksun. Semmoista 1.56-1.57 väliin olisi hyvä saada 800 metriä. Pitkä huiskea Veinan siinä Topi Raitasen edellä. Topi on siis edelleen kilpailussa viidennellä sijalla. Debjani ei ole tällä kaudella tätä matkaa juossut, mutta ennätys on siis kova. Belgian ennätys 3.33.70. Tasainen, hyvä vauhti. Kohta 700 metriä on tätä kilpailua juostu. Veinans pysyttelee tuossa, antaa ikään kuin hieman rakoa sieltä sisältä Raitaselle. Ja Raitanen tämän myöskin käyttää. Hän seuraa keltapaitaista Italiaa edustavaa Yassin Bouhia tiukasti. Ja sitten 800 metriä tuossa väliaika, 1.59. Vähän reilu 60 kierros, että nyt pitää saada lisää vauhtia. Ja se 1100 metriä kierros ennen maalia olisi hyvä olla siellä 2.40-2.42 välissä. Topi on aktiivinen, hän ohittaa Bouhin italialaisen tuossa. Ja sieltä nousee samalla sitten myöskin Hansen. Tuo tanskalainen italialaisen edelle ja Rinne pysyy vielä keltapaidan takana. Se on Hauge nimenomaan, tuossa Mats Hauge, norjalainen, joka on tällä hetkellä Raitasen perässä. Jänis on hommansa tehnyt ja Debjani on keulapaikalla. Hyvä, että tähän löytyi sitten vauhdinpitäjä ja tätä tarvitaan ilman muuta. Nyt tarvitaan Raitaselta semmoinen 58 sekuntia. Pitää muistaa, että Joonas Rinne tulee hyvin myöskin. Joonas Rinne on aivan siinä Bouhin kannassa, on viidentenä kilpailussa. Ja 1200 metriä 2.57. Raitanen aikoo vielä iskeä ja ohittaa Ismail Debjanin takasuoralla.
200 metriä matkaa maaliin ja Topi on Keula paikalla. Ja sinne Rinne on noussut myöskin Haugen edelle. Hän on kolmantena, Debiani vastaa. Hän ei luovuta, 150 metriä matkaa maaliin, ei enää sitäkään. Debiani singahtaa Raitasen edelle. Pystyykö Raitanen vielä vastaamaan? Rinne on nousemassa sieltä ja Joonas Rinne tykittää vahvasti loppu suoraan Debiani. Kurkkaa taakseen, Raitanen pysyy hänen takanaan, katsokaa kelloa. Ja sitten Rinne simahtaa sen verran, Hauke tulee edelle. Ja näin alle 3.40 Topi juoksi tällä matkalla. Ennätyksessä, mutta voitto Debianille 3.38.58. Olipa tiukka kirikamppailu näiden kahden välillä. Topi ensin siellä 200 metriä ennen maalia ohitti belgialaisen, mutta lopussa belgialainen Debiani osoitti vahvuutensa, mutta Raitaselle ennätys. Voittoajasta vielä viilattiin sadasosa pois. Raitasen ennätys on nyt 3.38.88. Hauge ennätys 3.40.01 ja Rinne ennätys 3.40.47. Siinä neljän kärkikilpailussa. Erinomaiset juoksut molemmilta. Suomen kärkimiehiltä. Näytti jo hetken siltä tuolla takakaarteessa, että Topi Raitaselle tulee vähän outoja, mutta onneksi tämä kilpailu vei mennessään ja mies pystyy tuo viimeisen 150 metriä kuitenkin juoksemaan vauhdikkaasti ja viimeisen kierroksen kovaa jonnekin 57-58 väliin. Ja aika paljon kertoo myöskin muuten tuosta Topi Raitasen kunnosta se, että nyt hän antaa jo heti sitten kenttähaastattelua Mäkelän Jarmolle tuossa hyvin nopeasti ja nyt Raitanen sai jo ulos mitattua sitä, mutta ihan varmasti sitä kapasiteettia on vielä paljon, paljon parempaa. Tavoite oli juosta alku kovempaa. Tuo 8 metrin väliaika oli jopa 3 sekuntia Topilla siitä tavoitteesta, mutta se tietää hyvää, että lopputulos.